Mulla on linja täällä 112. Tarvitaanko? Sisäiseksi autoa etsiessäni otin lainaksi äipältä Hondan. Pikatiellä mä rekkapäin törmätessäni, kai törmäsin viimeisen kerran. Ota meidät kyytiin. Mun elämän tarkoitus on aiheuttaa paljon onnelmia yhteiskunnalle. Mä nautin siitä, kun muut ihmiset kärsii mun olemassaolosta. Elämän tarkoitukseni on mahdollisimman moni ihminen saada vihaiseksi. Saatanan normot, tällaiset työssä käyvät saatanan vittu lukevat jotakin Kainuun Sanomia jossakin vitun nesteellä ja jeesustelevat, että ei helvetti, sillä se Arttu taas ryyppää. Joo, Arttu ryyppää ja pöljyillä kylillä. Vittu. Tulkaa hinnaamaan! Tulkaa hinnaamaan! Kattokaa miten kävi.